aloitetaan mahdollisimman nopeasti, että saadaan eteenpäin. Eli me ollaan täällä sen takia, kun lähinnä Helsingin kaupungin kiinteistövirasto tai tonttiosasto on pyytämässä tai on pyytänyt, en osaa sanoa, ehkä ei vielä. Te ette ole varmaan saanut vielä sitä lausuntoa. Joo, se tulee. Ne lopussa tällä viikolla. Joo, mutta sitä ovat niin kuin pyytämässä, ainakin julkisten tietojenkin mukaan ja monen muunkin tietojen mukaan, että mitä meille on annettu, että pyytävät niin kuin lausuntoa niin kuin tästä hankekokonaisuudesta. Ja me ajattelin, että meistä olisi ihan hyvä niin kuin tavata nimenomaan näiden ministeriöiden eri tahot, jotka voi sitten kysyä erilaisia niin kuin kysymyksiä mahdollisesti, mutta esiteltäisiin niin kuin tätä, että mistä tässä on nyt tällä oikeasti kyse, koska se mitä ehkä lehdistä saa, niin se ei välttämättä ole ehkä se ihan niin kuin viimeinen totuus, että se on siellä käsitellään ehkä vähän niin kuin tämän hetkisen tilanteen ohi-asioita eikä niinkään sitä tämän hetkistä tilannetta. Mä annan ensiksi, tässä on nyt ihan, mä olen joskus tämmöisen esitteet, johon liittyy sitten tämmöinen tilaohjelma myöskin liittyy tähän esitteeseen, mikä vähän selittää sitä, että mistä on kysymys. Näitä ei ole päivitetty. Joo. Siis, nämä on toistakymmentä vuotta tiiviisti. Ja siis mun oma taustahan on enemmän vielä täältä, paitsi siis, että olen niin kuin sen varsinaisen työkakkuni tehnyt ulkoministeriössä. On 22 rukoustilaa, mutta yksikään niistä ei ole rakennettu moskeijaksi tai puhtaasti moskeijaksi. Ei edes Islamtalo, jossa on Tatarin rakentama moskeijatila tai rukoustila, niin se ei ole edes sellaiseksi moskeijaksi rakennettu, vaan se ydinkerros on otettu tähän moskeijan käyttöön, suunniteltu sillä tavalla, mutta silti se ei palvele samalla tavalla kuten muut moskeijat palvelee, eli ympärivuorokautisesti auki, missä milloin kaikki pääsee, vaan se on kerran vuorokaudessa yhden rukouksen aikana, jos edes se, eli se on 6 päivää ainoastaan viikossa, plus nämä Ramadan illat ja juhlat ainoastaan, eli 2 kertaa vuodessa sitten. Vaarallisia samaan aikaan ei kukaan tiedä, mikä siellä liikkuu, mikä siellä tehdään, mikä siellä saavutaan ja näin edelleen. Ja nyt tällä hetkellä siis te tiedätte, ja mitä rahoitetaan siitä, totta kai ainakin meidän suku niin kyllä niin tietää, ei ole näin sokea. Niin moni kysyy, että saanko totella näin iso paikka. Se ei ole meidän mittakaavan mukaan kuitenkin iso paikka. Nimestä on mainittu moskeija, englannin kielellä käytetty sana Grand Mosque, josta on sitten tullut se sana suomen kielelle. Mutta oikeasti meillä on moskeija ja seurakuntamoskeija. Tämä mitä kutsutaan keskusmoskeijaksi. Eli moskeija, mikä on lähimoskeija, missä voidaan rukoilla ne päivittäiset rukoukset, se on lähellä oma koti tai oma työpaikka. Ja sitten suurempi paikka, missä seurakunta voi kokoontua perjantaisin ja juhlien aikana rukoilemaan näitä suuremmalla porukalla näitä säädettyjä rukouksia.